Viva la... Onks ranska? Viva mikä? Mitä? Viva la liberté. Vi älskar och älskar att komma så här. Pinochet! Yeah! Ribert! Tää on jonkin sortin sotamuseo, mihin mä menen, mikä on minusta ihan sikaa mielenkiintoista. Eli nyt on mennyt 3 viikkoa täällä. En muista milloin minä laitoin sen videon. No anyway. Nyt on ollut vähän niin lomaviikko, koska meidän koululla on jotain kokeita, mutta meillä ei vielä voi olla kokeita, niin meillä on niin lomaviikko. Pyörän vähän ympäri, yritän vähän tutustua tähän kaupunkiin ja silleen niin kuin, että tuntee olonsa vielä kotoisemmaksi, kun tietää missä niin kaikki on. Ja yrittänyt hoitaa niitä asioita. Meillä on kyllä vielä pankkitiliä. Mitäköhän muuta? Kävin museossa. Se oli siisti. Ja sitten no, iska oli täällä eilen ja tänään. Se tuli eilen. Ja niin. Ja se oli kivaa. Ja tänään on meidän yhden vaihtarin synttärit, niin myö mennään sitä juhlistamaan illalla. Tai siis nyt kohta. Ja niin, on ollut ihan kivaa. Ihan kivaa. Ja huippukaan juokse tuolla, kun mikä on aina tuossa Seinärannassa. Kun Helsingissä on silleen, bussipysäkki ohi, tuossa on auto. Täällä silleen, joo, tosta näkyy Eiffel ja tossa on joku Louvre, vähän mitä hittoa mitä täällä teen. Mutta se on sika siistiä. Niin. Ei, tässä kai muuta. Ostin tänään hiusten kuivaimen, koska näissä kestää varmaan 3 tuntia kuivua. Ekanko elämässä. Joo. Ja mun wifi on loppunut. Kuolema. Kohta. Ai hitto, Maren sanoi sitä käsistä. On jo 6 minuuttia. Läskä luvetta. Okei. No, done and done. Tää oli tässä. Lisää tulossa. Joskus. No niin, mitä minä ajattelin lomalla tehdä tai seuraavalla lomalla. No siis Mervi tulee tänne sunnuntaina, niin kuin ensi viikon sunnuntaina. Ihan sairaan jännittävää, että niin kuin eka semmonen vieras tulee tänne. Mistä on sikakiva. Ja täällä on nyt niin nättiä, niin hyvä, että se tulee nyt. Eikä silloin kun sato. Ja niin sellaista. Ja sitten mie niin toivon, että mie lähtisin sitten loppulomaksi Barcelonaan Elisan luokse. Se olisi niin parasta. Mutta mie nyt toivon, että mie saan sen järkättyä, koska mie en ole nähnyt Elisaa ainakaan yli vuotta. Mie edes muista, että mä oon nähnyt sitä apua. No joo. Niin ehkä se on vähän niinku pakko tähän. Mie haluan mennä tuonne kävelee. On paljon kömpää kuin tässä. Tai siis... Ei tässä oikein mitään. Tämä on vaan katu. Okei, missio. Mie menen tuonne alas. Jes, minä pääsin tähän. Ja täällä on oikeastaan maailman söpöinen pikku marketti. Siellä on jotain burgeja. Cool. Jee! On tää paljon parempi kuin tuolla kadulla. Hihi. No joo. Heipessä koulussa on ihan ok. Silleen meillä on yksi semmonen esitys ollut. Me tehtiin Turkin kulttuurista. Ja joo, ihan kiva silleen siellä koulussakin. Että eipä siitä sinne enempää.